kummasti mies on täällä Espanjassa ja tämmönen matkaluettava tuli käteen. Nyt ollaan sivulla 120 ja arvosana 5/5, suosittelen. Tästä on joku jatko-osa ja se pitäisi hankkia kans varmaan sitten jälkeen. Tästä on kans elokuva tulossa. Mutta videon itse asiaan, eli nyt tulisi tämmönen Banditos. Cerveza. Ah, no niin. Con aroma de ron. Elikkä tässä on rommin aromi. Voi helvetti. Siellä oli kans tekiilan aromilla tai sama. Tää on tää koiran juoma, elikkä tropical. Ei hitto. Rommin aromi oluessa. Nyt maistaa vähän. Tai tekiila. Sehän on vain vodka tähän, se maistuu. Vittu.